Tämä on kevään viimeinen yleisurheilutunti. Sitten siirrymme Välivainion kentälle pelaamaan jalkapalloa. No niin, tässä siis liikunnanopettaja Heikin Oja, muistaakseni. Puran tätä karaktääriä, niin hänellä oli tällainen muistivihko, tyhjä, kynä, ilmeisesti ajankuvaa ja sitten oli hattu ja muut vaatteet. 10! Välimaa! Ei juosta näissä paskakisoissa! Heikin Ojahan tässä fiktiossa nousee lähes semmoiseen randomaiseen mittaan. Hän lähettää pojat Cooperin juoksuun ja sitten huutelee siinä minuutteja välissä ja siinä se oikeastaan on se koko hahmo. Ei se tee mitään muuta. Iltamissa nähdään. Lähtään aukoon päätä urpoille.